Tervetuloa Eero tänne Helsingin telakalle. Kiitos. Ollaan täällä niin kutsutussa Masan kabinetissa ruokalan murtajan yhteydessä. Ja tänään kun tulit portista, niin ilmoitin etukäteen, että Eero Mäkinen on tulossa vieraakseni, että voivat soittaa sitten, niin kysyivät, että ai se Eero Mäkinen. Mä sanoin, että no juuri se tunnettu versio täällä Helsingin telakan suunnassa, niin kiva päästä tänään juttelemaan sun urasta ja tarinasta. Samoin, kiitos kutsusta. Hyvä. Aloitetaanko ihan alusta lapsuudesta lähtien, että miten tässä nyt näin kävi? Niin, mä olen tosiaan siis niin kuin, mä en ole sota-ajan lapsi, mulla on tapa sanoa, koska mä olen syntynyt 3 päivää Saksan antautumisen jälkeen. Aivan. Ja mä olen ihan puhtaasti helsinkiläinen. Asuin ensimmäiset noin 13 vuotta Töölössä. Sitten muutin Lauttasaareen, jossa asuin toiset noin 15 vuotta. Ja sieltä Espooseen. Eli mä olen ihan puhtaasti pääkaupunkiseutulainen, vaikka mä olen kyllä työskennellyt eri paikoissa, muun muassa aika pitkään, myöskin Turun telakalla. Mutta periaatteessa mä olin niin kuin yhden firman palveluksessa koko elämäni. Se firma muutti nimeään kyllä 6 kertaa siinä välissä ja mulla oli hyvin vaihtelevia työtehtäviä. Mutta jos mennään takaisin tähän niin kuin taustoihin ja lapsuuteen, niin mä olen tuommoisen niin kuin keskitasoisen perheen poika, 1/4 lapsesta. Ja tosiaan mä aloitin koulunkäynnin tietysti siellä Töölössä tavallaan, mutta mun vanhemmilla oli sillä tavalla niin kuin kunnianhimo, että ne halusi mut 6-vuotiaana kouluun. Mm. Tietysti johtuen mun ominaisuuksista, mitkä heidän tulkintansa mukaan. Ja silloin oli systeemi muuttunut niin, että 6-vuotiaana ei päässyt suomalaiseen kouluun sisään, jolloin mun vanhemmat niin kuin jymäytti mut systeemiin sillä tavalla, että mä aloitin täällä Eirassa ranskalaisessa koulussa 2 ensimmäistä vuotta. Okay. Ja tämän seurauksena ainakin vanhemmat väitti, että mä puhuin ihan sujuvasti sellaista lasten ranskaa siinä iässä. Ja se on valitettavasti kyllä kadonnut kokonaan siitä huolimatta, että mä olin urani aikana 2 vuotta myöskin Ranskassa töissä. Mm. Otin siellä ranskan kielen tunteja koko ajan, mutta tämä telakkatoiminta häiritsi sen opiskelua. Ja niin kuin mulla on tapana sanoa, niin ainoa mitä mulle siitä ranskan kielestä on jäänyt, on täydellinen ääntäminen. Mm. Mutta mä en anna sitä näytettä. Okei. Okay. Ja jos mennään eteenpäin sitten, niin mä kävin myöskin siis oppikoulun Töölössä. Ja sen jälkeen sitten niin tuli eteen pohtiminen, että mitä sitten tulee tekemään elämässään. Mä olen jostain syystä ollut lapsesta lähtien niin kuin kiinnostunut liikenteestä ja laivoista. Ja siihen laivoihin liittyy yksi asia. Mä tein isäni kanssa matkan rahtilaivalla Porista Ranskaan, kun mä olin 10 vuotta. Okay. Ja tulin Saksassa sitten takaisin. Ja tässä on varmasti niin kuin yhteyksiä siihen, että mä sitten niin kuin jollakin tavalla ajauduin pitämään laivoista. Mä en ole mikään purjehtija sinänsä, mutta kun mä esimerkiksi sitten ylioppilastulon jälkeen pyrin tekniseen korkeakouluun, niin mä laitoin ensimmäiseksi vaihtoehdoksi laivanrakennuksen ja toiseksi vaihtoehdoksi rakennusteollisuuden tai rakennustekniikan. Ja sitten kävi ilmi, jota mä en itse asiassa ollut edes selvittänyt etukäteen, että oli paljon vaikeampaa päästä rakennuspuolelle kuin laivanrakennuspuolelle. Mm. Mutta mä tietysti pysyin tässä laivanrakennuksessa ja sen seurauksena niin tuli aika pitkä ura sillä sektorilla, että mähän opiskelin ensin 1,5 vuotta siis teknisessä korkeakoulussa ylioppilaakstulon jälkeen, jonka jälkeen mä menin sitten armeijaan. Mm. Ja se ensimmäinen 1,5 vuotta opiskeltiin täällä Hietaniemessä tai Hietalahdessa, koska korkeakoulu oli silloin vielä kaupungissa. No sitten kun mä olin armeijassa vuoden, pyrin muuten laivastoon armeijaan, kun mä menin vapaaehtoisena,
mutta silmien takia mua ei hyväksytty sinne. Jolloin mä jouduin kenttätykistöön Ylämylly-nimiselle paikalle, jota kutsuttiin Ylähyllyksi Joensuun lähellä. No, se ei häirinnyt sinänsä kehitystä. Ja sitten palattuani armeijasta, niin mä jatkoin opiskelua Otaniemessä. Ja sen valmistuin sitten vuonna 70, siis oikeastaan mä olin niin kuin vuoden 64 kurssin mukana pääosan siitä opiskelusta. Ja tietysti niin kuin siihen aikaan niin opiskelussa, kun silloin telakkateollisuus oli nimenomaan kasvamassa ja paisumassa, niin silloin telakoilla oli kova imu saada työväkeä, siis saada insinöörejä suoraan koulusta. Niin, että silloin se oli hyvin luontevaa, että kesätyöpaikkojen seurauksena sitten jäätiin jollekin telakalle, ja siitä se ura sitten urkeni. Aivan. Ja sitten yliopistolla niin oli jotain harjoittelupaikkoja? Kyllä joo, siis mä olin itse asiassa täällä Helsingin telakalla, mä olin ensimmäisen kesän vuonna 65. Siitä on 58 vuotta, kunnioitettavasti 58 vuotta. Kyllä. Ja se oli sikäli niin kuin mieleen painuva ja ehkä suorastaan vähän ahdistava juttu, että silloin täällä oli semmoinen totaalisti palannut laiva Finnhansa. Oli silloin niin kuin sen palon jälkeen, niin kuin sitä uudelleen rakennettiin. Ja mun pääasiallinen tehtävä oli silloin, mä olin tämmöinen rihtaajan apulainen. Okay. Joka oli ensiksikin siihen aikaan hyvin raskas homma. Se oli myöskin niin kuin vaarallisen tuntunen sikäli, että siellä laivan ulkopuolella erilaisilla telineillä liikuttiin ja lekaa käytettiin. Mutta se oli yksi harjoituskesä. Toisen mä olin Kone ja Sillassa tuolla Sörnäisissä Hakaniemessä. Ja sitten se, mikä ehkä oli kaikkein mielenkiintoisin siihen aikaan, siis 60-luvun jälkimmäisellä puoliskolla, niin oli jonkunlainen herrasmiesjärjestely Finnlinesin kanssa niin, että Finnlines palkkasi kesäksi laivanrakennusopiskelijoita tämmöisiksi, ne kutsui niitä ylimääräisiksi moottorimiehiksi. Mm. Ja aika monet käytti sitä hyväkseen. Eikä nimenomaan pelkästään sen takia, että niin kuin saa siihen laivatoimintaan tuntumaa, vaan myöskin sen takia, että suurin osa ihmisistä käytti sitä tilaisuutta samalla tavalla kuin minä, että kesän aikana teki 1-2 kuukauden matkan Suomesta Amerikkaan ja takaisin. Mm. Ja siis 60-luvun loppupuolella se oli tietysti vielä aika uusi asia. Ja vaikka se oli vain yksi matka, sehän kuvastaa myös, miten merenkulku on muuttunut. Että siis kun mennään, lähdettiin Haminasta, pysähdyttiin Hampurissa ja Rotterdamissa, käytiin 5 eri paikassa USA:n itärannikolla, 2 kertaa, yhteensä 10 päivää New Yorkissa, ja sitten tultiin takaisin. Niin se oli niin kuin sinänsä matkana, voi sanoa, elämys ilman muuta. Ja yksi esimerkki tästä merenkulun silloisesta toiminnasta, tämä ylimääräiset moottorimiehet kuului tietysti konepuolen miehistöön. Ja siellä oli sellainen perinne siinä laivassa, joka muuten oli Turun telakan rakentama Finnmade. Sellainen perinne, että kun laiva tuli takaisin Amerikasta Englannin kanaaliin, niin konehuoneessa pidettiin, tai konehuoneen väki piti juhlan sen kunniaksi, että ne typerykset siellä sillalla oli jälleen löytänyt sen pienen kanavan, mihin tulla, kun tullaan Amerikasta Eurooppaan. Aivan. Ne muut harjoittelut sitten siitä eteenpäin, niin se oli sitten enemmän jo niin kuin teknisellä puolella. Ja se, että mä sitten tulin todella niin kuin telakalle, niin se alkoi Valmetin Katajanokan telakalla. Katajanokanollahan oli silloin telakka, joka rakensi sekä suomalaisille että venäläisille varustamoille. Ja mä olin siellä yhtenä kesänä ja jäin sen jälkeen sinne. Olin siellä siis niin kuin sitten runkopuolen suunnittelijana reilun puoli vuotta, jonka jälkeen mä siirryin tänne Wärtsilän Helsingin telakalle. Olin ensin piirustuskonttorin varusteluosastolla ehkä vuoden verran. Sitten siirryin sieltä projektiosastolle.
ja projektiosastolla oltua niin pari vuotta, niin sitten siirryn tähän niin kuin telakan arktiselle puolelle. Silloinhan oli hyvin niin kuin suuria aktiviteetteja tässä jäänmurtojen rakentamisessa. Johon liittyi myöskin se, että sitten USA:ssa oli se niin sanottu Manhattan-projekti, jonka yhteydessä rakennettiin tämä ensimmäinen jäänmurtamislaboratorio täällä. Ja silloinhan oli, siis telakoilla oli niin kuin kova kasvu edessä, telakoitahan laajennettiin silloin, ja sitten nimenomaan kun se Neuvostoliiton kaupan lisäksi, niin se länsikauppa laajeni, niin oli kovasti kysyntää ja kilpailukykyä selvästi Suomessa. Ja sitten kun mulla oli tämä suunnittelutausta ensin muutaman vuoden, niin sitten mä siirryin tuohon sikäläisen jäänmurtamislaboratorion päälliköksi, joka oli lyhenteen VIMB alla. Se oli Wärtsilä Icebreaking Model Basin, joka oli yhdessä pommisuojassa tuolla Vallilassa. Ja mä olin siellä varmasti siinä tehtävässä niin kuin muutaman vuoden. Sitten sen jälkeen se niin kuin osasto laajeni sillä tavalla, että siihen tuli niin kuin sen teknisen puolen lisäksi niin kuin sitten tämmöinen suunnittelua ja markkinointia tai myyntitehtävää. Ja sitten perustettiin semmoinen osasto, jonka lyhenne oli VADAM, Wärtsilä Arctic Design and Marketing. Mm-hmm. Mä olin siinä sitten monta vuotta. Ja itse asiassa tämä pienoismalli, joka tässä taustalla on, niin se liittyy myöskin mun toimintaan sikäli, että kun mä olin tämän jäänmurtamislaboratorion päällikkö, jonka seuraaja on tietysti tavallaan Aker Arctic tänään, niin mä olin vuoden 1974 alussa, mut lähetettiin Argentiinaan silloin, kun tämä niin sanottu Almirante Irizar-projekti lähti käyntiin. Mä olin 4 viikkoa sellaisella Saksassa rakennetulla Argentiinan silloisella jäänmurtajalla, jonka nimi oli General San Martin, joka tuli maasta, siis Ushuaiasta, teki 4 viikon matkan kaikille näille Argentiinan tutkimusasemille siellä niin kuin Vedelin merellä. Ja okei, se ei sinänsä ole kauhean erikoista enää nyt, mutta siis vuoden 1974 alussa niin se oli hyvin harvinaista, että joku ylipäätänsä meni Etelämantereelle. Mielenkiintoista siinä oli se muun muassa, että se oli 65 metriä pitkä jäänmurtaja, joka rakennetti siis Saksassa, ja siinä oli, se oli laivaston, siis niin kuin sotalaivaston hoidossa. Siinä oli 260 henkilöä. Et se oli niin kuin aika tiivistä se porukka. Täyteen pakattu. Ja kaikkein ehkä mielenkiintoisin, tai sanotaan yllätyksellisin, oli se, että silloin käytiin myöskin sellaisella tutkimusasemalla kuin General Belgrano, joka oli siis tämän Vedelinmeren siinä jäätikössä, joka valuu siis mantereelta veteen, tuommoinen ehkä kilometrin, 2 kilometriä paksu jäätikkö, niin se oli siellä jäätiköllä siis satojen kilometrien päässä mantereesta. Se oli rakennettu 20 vuotta aikaisemmin, ja kun siellä kasautuu lunta 0,5 metriä vuodessa, niin sen tutkimusaseman rakennukset, ne oli 10 metriä lumen alapuolella. Siinä mentiin sellaista tunnelia pitkin. Se sitten, mä tulin sieltä pois, niin sitten pikkuhiljaa tämä varsinainen projekti käynnistyi, ja 1979 toimitettiin tämä Almirante Irizar Argentiinan laivastolla. Että jos sitten katsoo sen jälkeen, niin mä olin aika pitkään siinä arktisella puolella, joka homma, niin kun se oli tämä VADAM Arctic Design and Marketing, niin se siinä niin kun painopistettä siirtyi sitten enemmän sinne myyntipuolelle. Eli siinä oli tavallaan vähän niin kun jaettu, että niin kun muiden laivojen myynnin hoiti tietyt ja markkinoinnin tietty porukka, ja sitten painopiste tässä jääpuolella oli siellä VADAMissa. Jos jatketaan vielä tätä tarinaa, niin sitten vuonna 1983 mehän oltiin sitä ennen niin kuin
hyvin paljon muun muassa yritetty myydä epätoivoisesti jäänmurtajia Yhdysvaltoihin ja vähän Kanadaankin. Itse asiassa näin jälkikäteen voi todeta, että se oli vähän niin kuin naivia sikäli, että silloin ei täysin ymmärretty, kuinka suljettuja ja minkä takia ne markkinat on niin suljettuja. No, joka tapauksessa siellä häärättiin niin kuin aika paljon. Mä kävin muistaakseni ensimmäisen kerran Yhdysvalloissa Maritime Administrationin puheella 1973, vaikka mä olin käynyt sitten siellä laivalla jo aikaisemminkin USA:ssa. Ja joka tapauksessa näiden vähän epätoivoisten vuosien jälkeen sitten päätettiin, että perustetaan tuommoinen suunnittelutoimisto Kanadaan, joka sitten palveli sekä niin kuin USA tai hoiti sekä USA että Kanadan markkinaa. Se perustettiin 1983 ja mut lähetettiin sinne niin kuin perustamaan se. Ja alun perin mun piti olla siellä 2 vuotta. Sehän perustettiin Vancouveriin. Siinä oli 2 vaihtoehtoa siihen aikaan, oli Calgary ja Vancouver. Ja itse asiassa mulla oli aika paljon mahdollisuutta itse valita, että kumpi se paikka on. Ja ne, jotka tuntee niin kuin Kanadaa, niin Vancouverhan on niin kuin rannikolla oleva kaupunki, missä on niin kuin kaikenlaista paljon ja hiihto, siis tämmöiset slalompaikat niin kuin ihan kaupungin kyljessä, kun taas Calgary on keskellä aroa, voi sanoa. Ja huolimatta siitä, että mun sisar on asunut Calgaryssa 10 vuosia ja asui silloinkin Calgaryssa, niin mä olin niin pyyteetön, että mä valitsin Vancouverin kuitenkin tämän toimiston paikaksi. Se firma, mikä sinne perustettiin silloin, senhän omisti siis tämä Wärtsilän, voi sanoa, telakkaryhmä. Sen alkuperäinen nimi oli Wärtsilä Arctic Inc., joka tietysti tarkoitti sitä, että se keskittyi nimenomaan tähän arktiseen puoleen. Ja silloinhan nimenomaan Kanadassa oli niin kuin paljon aktiviteetteja. Ja tosiaan mun piti olla siellä vain 2 vuotta, mutta mä jatkoin sitä niin, että mä olin yhteensä siellä 6 vuotta. Ja sen firman nimi muuttui sitten Wärtsilä Marineinkin, ja sitten kun omistajat täällä muuttui, niin se muuttui sen niiden mukaan. Ja 6 vuotta, sikäli mielenkiintoinen, mulla oli siihen aikaan niin kuin kaksi teini-ikäistä tai kouluikäistä poikaa. Eli se oli niin kuin, mulla oli tietysti koko perhe siellä mukana. Se oli niin kuin hyvin hyvä mahdollisuus heille myöskin niin kuin avartaa näkemyksiä ja nimenomaan oppia englannin kieli niin kuin luontevasti, eikä niin kuin vanhempi ihminen se oppii. Joka tapauksessa 6 vuotta meni siellä. Se oli toimisto, jossa oli ehkä 20 henkeä. Se teki sekä vähän tutkimusta, suunnittelutyötä, mutta nimenomaan oli tämän telakkaryhmän tämmöinen markkinointielin. Ja 6 vuotta oli siellä, ja itse asiassa voisin väittää melkein, että mikäli täällä ei olisi tullut telakkayhtiön konkurssi 1989, niin me oltaisiin jääty sinne pysyvästi. Mutta kun se konkurssi oli näköpiirissä, niin silloin minut ja muut kaikki, siis meitä oli 2-3 suomalaista, niin kutsuttiin sieltä kotiin. Ja sen jälkeen sehän jäi kyllä niin kuin suomalaisten omistukseen tai telakkayhtiön omistukseen. Ja mä olin siinä firmassa vielä hallituksen puheenjohtaja varmasti 15 vuotta sen jälkeen. Mutta siinä on sellainen traaginen tapahtuma ollut, että tänään se firma on Fincantierin omistuksessa. Okay. Joka on niin kuin, jonka traagisuuden tausta on se, että tietyssä vaiheessa, kun me täällä Suomessa oltiin niin kuin Aakkerin omistamia, niin Aakker halusi siirtää sen firman omistuksen Norjaan. Ja sitten kun Aakker myi kaikki telatkansa Fincantierille, niin tämän firman osakkeet meni niin kuin siinä mukana joo. Että tämmöinen tarina, mutta tietysti tuommoinen 6 vuoden komennuskin ulkomailla, varsinkin jos ajattelee, että se on niin kuin hyvin turvatussa ympäristössä, koska se oli suomalaisen firman tytäryhtiö, niin on ilman muuta niin kuin mielenkiintoista ja haastavaa. Ja tietysti se on vaikea sanoa, että onko siitä niin kuinka opettavaista se on, mutta
koska sitä ei pysty oikeastaan itse arvostelemaan, ei ole mitään vertailukohdetta. Mm. Mutta joka tapauksessa kiinnostava jakso. Mm. Ja tämän jälkeen siis 89 mä muutin takaisin Suomeen. Ja silloinhan tuli välittömästi konkurssi täällä. Sen konkurssin seurauksena mä olin sitten ehkä 3-4 kuukautta konkurssipesän palveluksessa ennen kuin Masa Saarikangas sitten palkkasi mut takaisin niin kuin telakalle. Josta sitten siitä eteenpäin niin mun toiminta, silloinhan mä en ollut millään tavalla sitten enää niin kuin sillä arktisella puolella, vaan siitä lähtien oikeastaan mä olin koko ajan myynti, markkinointitehtävissä, mutta sille sitten mulle niin kuin hyvin pitkään tai vuosikymmeniä on kuulunut kaikenlaisia yleisiä tehtäviä, niin kuin patenttiasiat, siis intellectual property jutut ja sitten nimenomaan tämä telakoiden yhteistoiminta sekä Eurooppa-tasolla että myöskin maailmantasolla. Mä luulisin, että siitä asti tai oikeastaan niin kuin ja siitä lähtien, kun mä Kanadaan muutin, niin varmasti mulla on ollut niinku semmoinen mahdollisuus, että mä oon niinku kaikissa työtehtävissä hyvin paljon itse pystynyt niinku vaikuttamaan siihen, miten ne asiat toteutetaan. Eli niinku, sehän voi olla, jotkut katsoo sitä niinku negatiiviseksi itsepäisyydeksi, mutta mä ainakin itse katson, että se on ollut niinku hyödyllistä monessa suhteessa. No jos jatketaan vielä tätä uraa, niin sitten täällähän siis, jos katsoo niin kuin Suomen telakkateollisuutta, niin 80, siis siitä minun kaudesta niin kuin 70-luvun alusta tai 60-luvun lopusta, niin 80-luvun puoleen väliin oli sellaista kasvua, joka nyt vähän tietysti riutui siinä loppuvaiheessa, mutta joka tapauksessa oli niin kuin hyvin positiivista. Ja tässä yhteiskunnassa myöskin niin telakkatoimintahan oli nimenomaan korkea profiili. Se oli isojen firmojen osa, se oli täällä nimethän oli nimenomaan Wärtsilä, Valmet, Rauma, Repola, tämmöiset. Sellaiset, jotka ei niin kuin tänään ollenkaan ole kiinnostunut tämän tyyppisestä teollisuudesta, voi sanoa, monesta syystä. No joka tapauksessa niin sitten 80-luvun lopun jälkeen niin sehän oli ollut aika turbulenttista tämä touhu tietenkin, mutta jatkuvuus on aina ollut niin kuin kuitenkin näköpiirissä. Ja mullahan oli sitten myöskin kaksi muuta ulkomaan komennusta tämän sanotaanko loppuuran aikana. Ensiksikin niin vuonna 2000 silloin, jolla omistajana oli Kvaerner Norjasta, niin Kvaernerhän osti tämmöisen telakan Philadelphiassa, joka paljolti pantiin pystyyn niin kuin suomalaisen insinöörivoiman avulla nimenomaan sen seurauksena, että siellä alettiin rakentamaan samantyyppisiä konttilaivoja, mitä rakennettiin Kvaernerin Saksan telakalla Warnemündessä. Ja Warnemünden niin kuin uudelleen käynnistyminen silloin, kun Saksa yhdistyi, niin se oli nimenomaan, siinä oli voimakkaasti niin kuin suomalaista insinöörivoimaa johdossa erityisesti. No, joka tapauksessa niin mä olin sitten vuoden Philadelphiassa niin kuin myyntijohtajan pallilla, joka oli sikäli vähän erikoinen järjestely, että mulla oli semmoinen systeemi, että mä olin joka kuukausi 3 viikkoa Philadelphiassa ja 1 viikon Suomessa. Mm. Tästä tietysti kasautuu lentomaileja ja kaikenlaista muuta tällaista. Mm. Ja sehän sitten Philadelphia on kehittynyt ihan omaa linjaansa ja poissa näistä norjalaisista omistuksista. Mutta mä olin siellä sen vaan vuoden. Ja sitten vielä kolmas ulkomaan komennus oli silloin vuonna 2007 ja 2008, kun, tai oikeastaan 2006-2008, kun Aker osti Chantier Atlantiquen Ranskasta, niin sinne lähetettiin meitä 4 henkilöä hoitamaan oikeastaan niin kuin tietyllä tavalla sitä integrointia Suomen ja Ranskan välillä. Ja
Ja jälkeenpäin voi, niin kuin jos vähän vinoillen sanoo, niin se lähtökohta täällä, siis täällä Suomessa ja nimenomaan Norjassa ymmärrettiin, että tässä risteilyjen rakentamisessa niin Suomessa tiedetään kaikki, Ranskassa ei tiedetä mitään, ei osata mitään. Ja tietysti todellisuushan oli paljon, paljon monimutkaisempi kuin tämä. Mutta tämä tämmöinen niin kuin asenne jonkun verran vääristi sitä yhteistoiminnan kehittämistä. Mutta siellä mä olin niin kuin sekä voi sanoa, että Suomen ja Ranskan telakoiden markkinointijohtajana. Mielenkiintoinen paikka sinänsä. Asuin siellä 2 vuotta. Vaimo oli mukana, mutta pojat oli jo kasvanut pois kotoa. Ja sen jälkeen sitten, kun mä tulin 2008 takaisin taas Suomeen, niin silloin ja oikeastaan ennen jo Ranskan komennusta, niin meillähän oli pääkonttori, siis Wärtsilän telakkaryhmän, tai entisen Wärtsilän telakkaryhmän nimihän vaihtui sitten Kvärniksi ja Aakkeriksi, niin se pääkonttori siirrettiin Helsingistä Turkuun. Eli mun toimisto oli varmasti viimeiset noin 10 vuotta Suomen ajasta niin Turussa, joskin mä asuin Espoossa ja mulla oli siellä kämppä Turussa, niin kuin aika monella muuallakin oli siihen aikaan. Ja tosiaan niin se mun rooli siinä, se niin kuin hahmottui siihen markkinointi-myyntisektoriin ja sitten näihin erikoisasioihin, niin kuin mitä mä mainitsin, siis patentit ja tämä kansainvälinen yhteistyö. Ja mä jäin eläkkeelle 2013. Ja sen kun laskee, että mä olin syntynyt 45, niin silloin 2013 tuli tämä 68 vuotta täyteen, jolloin niin kuin oli luontevaa jäädä eläkkeelle, voi sanoa niin. Meitähän on 4 sisarusta ja meillä ilmeisesti kotikasvatuksessa on sillä tavalla vinoumaa, että mun vanhin veljeni arkkitehti jäi 67-vuotiaana eläkkeelle. Sisar, sairaanhoitaja, jäi hiukan yli 70-vuotiaana, minä 68-vuotiaana. Ja mun nuorempi veli, joka on 72 nyt, niin hän edelleen on Espoossa niin sanotun Tapiola-projektin vetäjänä. Ja on jatkanut sopimusta vuosi kerrallaan. Iästään huolimatta, jota mä olen aina ihmettellyt sitä, että miten Espoon rakennustoiminnassa, hän on rakennusinsinööri, miten siellä ihmiset sallii, että tämmöinen vanhempi toimii siellä organisaatiossa tukkona, eikä anna mahdollisuuksia nuoremmille. Siinä on ehkä jotain kokemusta, mikä sitten kuitenkin kannattaa säilyttää heidän näkökulmastaan. Niin. Ehkä on, joo, kyllä. Onko ne ulkomaan komennukset aina ollut sun omasta toiveesta ja semmoisia, mihin sä oot hakeutunut? Kyllä se tavallaan, siis se oli niin, että tämä Kanadan toiminta oli ihan puhtaasti niin, että minä tein sen ehdotuksen, että tämmöinen toimisto perustetaan. Ja sitten niin kuin voi sanoa, että täällä niin kuin katsottiin, että se pitää tarjota sitten mulle ensisijaisesti. Tämä Philadelphian keikka oli vähän erilainen. Täällä oli silloin 2009 niin kuin aika hankala tilanne. Ja silloin niin kuin mä näin itse pikemminkin niin, että se olisi kiva mahdollisuus. Ja ei siinäkään mitään tämmöistä pyrkyä ollut niin, että olisi ollut niin kuin kilpailua. Ja sitten taas tämä Ranskan juttu, niin siinä nimenomaan nämä 4 henkilöä, jotka sinne sitten valittiin, ei siinäkään mitään kilpailua todellisuudessa ollut, niin siinä oli niin kuin yksi valittiin yleisjohtoon, joka oli Bo-Erik Lundqvist. Sitten oli suunnittelupuolella, jonne meni Sauli Eloranta, ja sitten henkilöstöpuolella Pasi Merikalla ja sitten myyntimarkkinointipuolella minä. Et se oli niin kuin tasapainotettu eri intressialueita. No intressialueesta sä oot maininnut, että ura on pyörinyt niin kuin, no, tietyllä tavalla
just patentti- ja tuotekehitysasioita, mutta sitten paljon sen myynnin ja markkinoinnin ympärillä, niin onko se semmoinen ollut niinku tietoinen valinta vai ajautuminen? Kyllä mä sanoisin, että se on ehkä voittopuolisesti ajautuminen, mutta myöskin se, että mä niin kuin, vaikka mä nyt insinööri olen koulutukselta, niin mä en ole kuitenkaan ollut semmoinen, niin kuin, en ole rakastanut sitä niin kuin tekniikkaa sinänsä. Eli kyllä se oli aika luontevaa tavallaan niin kuin ajautua vähän pois siitä ihan puhtaasti teknisestä tehtävästä. Mutta niin kuin kaikenlaista tässä on tietysti nähty niin kuin tämän uran aikana. Ja jos nyt ajattelee jotakin niin kuin hauskoja tai hassuja juttuja siellä, niin ensiksikin tämä tietysti se oli aika merkittävä asia, tämä Etelä-Mantereella käynti siihen aikaan. Siihen aikaan se oli harvinaista ja erikoista. Tänäänhän se ei ole ollenkaan sitä, koska yhteydet on niin paljon muuttunut. Mutta sitten meillä oli myöskin esimerkiksi niin kuin 90-luvun puolessa välissä oli tämmöinen ohjelma, joka ei millään tavalla liittynyt niin kuin meidän telakoihin. Yksi USA-lainen telakka, Bath Ironworks, joka tekee fregatteja, yksi niistä kahdesta suuresta fregattiverstaasta, niin heidän kanssaan oli tämmöinen yhteinen ohjelma, jossa heitä pyrittiin kouluttamaan, että ne olisi päässyt takaisin kaupalliseen laivanrakennukseen. Ja täällä oli kymmeniä henkilöitä sieltä Bathin telakalta Suomessa niin kuin ikään kuin kouliintumassa ja katsomassa, minkälaista tämä toiminta on. Ja loppujen lopuksi siitä ei sitten tullut mitään, siis sillä telakalla ei ollut todellisuudessa mitään edellytyksiä niin kuin päästä kaupalliseen toimintaan, kaupallisen laivanrakennuksen niin kuin globaaliin toimintaan. Ja siinä oli semmoinen pikkuinen kuriositeetti, että se telakkahan on Mainin osavaltiossa, ja Mainin osavaltiosta oli siinä vaiheessa yksi senaattori, jonka nimi on George Mitchell. Samainen henkilö, joka muun muassa Harry Holkerin kanssa ratkaisi Pohjois-Irlannin ongelmat joskus silloin 90-luvun lopulla, kai se oli. Ja no joka tapauksessa oli tämmöinen hyvin korkeatasoinen senaattori, tai oliko hän kongressiedustaja, mutta joka tapauksessa niin kuin omassa puolueessaan hallitseva. Ja hän sitten, hänen avullaan tämä telakka järjesti sitten semmoisen, että oli puolen tunnin kokous Valkoisessa talossa Bill Clintonin kanssa. Ja siellä oli Masa Saarikangas tietysti ja sitten minä, muita meiltä ei ollut. Mutta se oli kuitenkin tämmöinen niin kuin kuriositeetti, että sitä nyt pääsi sinne Oval Officeen istumaan puoleksi tunniksi, joka Oval Office, muuten se ei ole paljon mun olohuonetta suurempi tila, mutta tietysti talo sinänsä on arvokas ja väri on tunnettu. Kyllä. Jos ajattelee mitään muuta tämmöistä, kaikenlaista erikoista ja ihmeellistä on tietysti tapahtunut, ja Venäjän kaupassa sinänsä mä en ollut paljon mukana, mä olin enemmän siinä niin kuin sanotaan tällaisessa niin kuin teknistieteellisessä yhteistyössä ja tämän tyyppisissä yleisissä kuvioissa, joskin matkustin jonkun verran Venäjälle, mutta se ei ollut mikään suuri asia mun roolissa tai mun tehtävissä. Yksi detalji tuolta 70-luvun alusta, kun mä olin jäänmurtamislaboratoriossa, joka oli vähän niin kuin projektiosaston kylkiäinen täällä, sitten nykyinen Kalle Kustaa Ruotsissa, joka silloin oli prinssin tittelillä, niin jostakin syystä oli Suomessa, kävi VTT:llä, jossa oli urholuokan malli koeajossa. Sama malli, mitä oli käytetty tuolla Vallilassa meidän laboratoriossa. Sitten jostakin syystä piti löytää henkilö, joka meni esittämään sitä urholuokan mallia Kalle Kustaalle. Ja hämmästyttävintä kyllä oli, että silloinhan ruotsin kieli oli aika voimakkaasti niin kuin Helsingin telakan nimenomaan suunnittelupuolella. Ei nyt ihan hallitseva, mutta kuitenkin aika voimakkaasti. Niin jostain syystä sinne oppaaksi Kalle Kustalle valittiin se henkilö, joka varmasti osasi huonoiten ruotsia.
Ja se sai aika paljon julkisuutta. Oli muun muassa Hesarissa ja muissa lehdissä sitten semmoinen kuva, missä minä näytän urho-luokan mallia Kalle Kustaalle. No niin. Kaikenlaista pientä tapahtuu tietysti, kun pitkään on töissä. Kyllä. No ennen kuin mennään jossain kohtaa puhumaan vähän siitä, mistä me tunnemme toisemme Laradi-yhteyksistä, niissä yhteyksissä on käynyt hyvin selväksi, että kansainväliset suhteet on edelleen voimissaan, mutta niitä ilmeisesti sitten päästiin luomaan siinä uran mittaa erilaisissa tehtävissä. Joo, ne tuli tavallaan niin kuin automaattisesti sen takia, että siis mä olin sitten, kun mä muutin Kanadasta pois tänne, niin mä olin syystä tai toisesta, niin ajauduin aika paljon niin kuin niihin Euroopan tasoisiin kuvioihin. Ja silloinhan se organisaatio Brysselissä, joka on siis Euroopan eri maiden telakkayhdistysten yhdistys, nimeltään CESA silloin, niin sinne siellä oli sekä niin kuin tämmöistä teknistä yhteistoimintaa että myöskin kaupallista, kaikenlaista. Ja silloin mä pikkuhiljaa niin kuin ajauduin siihen, en muista oikeastaan mistä syistä, mutta se oli varmasti niin, että sinne ei ollut paljon myöskään niin kuin tunkua täältä. Ja myöskin sillä tavalla, että hyvin paljon sellaisia tilaisuuksia oli, mihin oli piti todellisuudessa mennä niin kuin firman johto. Ja harvemmin ehti sinne, koska sitä ei välttämättä priorisoitu, niin sitten niin kuin hyvin luontevasti mut aina niin kuin komennettiin sinne tuuraamaan heitä. Ja tässähän tämä CESA, joka nyt on sitten niin kuin See Europe, niin meillähän on sen seurauksena nyt tämmöinen noin 15 hengen eläkeläisporukka, joka kutsuu itseään porukan nimellä CESA Old Boys, jossa on eri maista, siis nämä 15 henkilöä, sellaisia, jotka on ollut joko niin kuin maakohtaisten telakkayhdistysten vetäjiä tai sitten muuten hyvin aktiivisesti niin kuin Eurooppa-kuvioissa mukana. Ja me kokoonnutaan kerran vuodessa eri paikoissa. Viimeksi oltiin Brysselissä viime syksynä. Ja semmoinen porukka, se on suurin piirtein samanikäistä kuin minäkin, mutta pitää yhteyttä edelleen, vaikka sillä ei ole mitään niin kuin ammatillista otetta enää. Mutta tämän lisäksi niin on semmoinen epävirallinen organisaatio, joka kulkee lyhenteellä JECU. Joka JECU tulee sanoista Japan, Europe, China, Korea, United States. Ja se on niin kuin, se on tämmöinen, joka on ollut siis 30 vuotta. Ja se on tämmöinen vähän niin kuin epävirallinen maailman telakkateollisuuden johtohenkilöiden epävirallinen vuosittainen kokous. Ja mä en voi väittää, että mä olisin ollut minkäänlainen niin kuin top executive. Mutta siinä oli niin kuin, mä olin aina se Suomen edustaja sekä niin kuin silloin, kun sitä järjestettiin, siinä oli aina tämmöinen esikokous, jossa se järjestettiin, ja sitten myöskin paikan päällä, koska ne, jotka järjesti sitä, niin ne oli aina kutsuttu myöskin siihen varsinaiseen kokoukseen. Ja se järjestetään eri vuosina, vuorovuosina, niin kuin siinä järjestyksessä, missä nämä kirjaimet on, Japan, Europe, China, Korea, United States. Ja se antoi sen mahdollisuuden, että mä nimenomaan niin kuin USAhan on tietysti vähäpätöinen tekijä siinä ollut, mutta niin kuin mulla oli mahdollisuus erittäin paljon käydä Japanissa, Kiinassa ja Koreassa. Ja yhtenä erikoisuutena, hyvin monikaan ei tiedä, että Koreassa on semmoinen saari kuin Jeju, joka on oikeastaan iso saari Korean ja Japanin välillä, puolessa välissä suurin piirtein. Ja se on semmoinen, jota sanotaan, että se on Korean Hawaii. Et sinne mennään niin kuin häämatkalle ja kaikenlaisia muita tapahtumia. Ja korealaiset instituutiot mielellään järjestää siellä näitä tapahtumia. Ja kun se ensimmäinen kerta, kun tuli tämmöinen tilanne eteen, että järjestettiin tämmöinen kokous Jeju-saarella, niin mun ensiksi piti tietysti katsoa karttaa, että onko semmoinen ja missä semmoinen on. Ja sitten mä totesin, että se on nyt niin eksoottinen ja ihmeellinen paikka, että
mä varaan 2 päivää ylimääräistä, jotta mä katson ne alueet, tutustun niihin. No tämän seurauksena, että mä oon näissä Korean kuvioissa ollut paljon mukana, niin mä oon käynyt 9 kertaa siellä Jeju-saarella. Ja sitten tietysti näiden yhteydessä, jos puhtaasti ammatillisesti katsotaan, niin se on mahdollistanut aina niin kuin käynnin paljon telakoilla, koska tämä eurooppalainen delegaatio, joka Jeku-kokoukseen menee, ja se on aina ollut tämmöistä Bernard Mayer, Kommerdamen ja tämän tasosta väkeä, niin aina järjestänyt 3-4 käyntiä eri telakoilla. Se on niin kuin lisännyt tietysti mahdollisuutta ymmärtää niitä kuvioita, ja tietysti se, mikä on ehkä näiden yhteyksien kannalta ehkä melkein tärkeintä, on ollut se, että myöskin on muodostunut yhteydet näihin paikallisiin telakkateollisuusyhdistyksiin. Mm. Eli mulla on hyvin luontevaa niin kuin kommunikoida niiden kanssa, ja mun nimi tiedetään siellä. Ja se on tämmöistä, vaikka nyt maat kilpailee keskenään, niin siellä on kuitenkin hyvin tämmöinen välitön tunnelma ja hyvin tämmöinen arvostava tunnelma. Et se, jos ajattelee muuten sitten tätä kansainvälisyyttä, niin mä olin silloin, kun mä olin tämän jäänmurtamislaboratorion päällikkönä, niin mä olin myöskin mukana tässä International Towing Tank Conferenceissa, ITTC:ssä, koska siinä aikana, kun mä olin siinä toiminnassa mukana, niin perustettiin tämmöinen erillinen jääkomitea sinne, joka on jatkanut sen jälkeen toimintaansa. Sitten jos ajatellaan muuta kansainvälisesti, niin Kanadasta tänne muuttamisen jälkeen mä olin varmasti 20 vuotta niin kuin suomalais-kanadalaisen kauppayhdistyksen puheenjohtaja. Sen nimi oli silloin Finnish Canadian Business Club. Ja samoin sitten myöhemmin, kun oltiin täällä Suomessa siis STX:n omistuksessa, niin silloin oli jotenkin luontevaa, että täältä tungettiin joku sinne suomalais-korealaiseen kauppayhdistykseen. Ja mä olin varmaan 2 vuotta niin kuin vetäjänä siellä myöskin. Ne on mielenkiintoisia niin kuin kansainvälisiä kontakteja ja avartaa paljon. No, kansainväliset kontaktit ja työtkään ei sunkaan kohdalla, niin kuin ei sisarustenkaan kohdalla, tainnut ihan päättyä siihen viralliseen eläköitymiseen. Se pitää paikkansa jo. Siis mähän jäin melkein 10 vuotta sitten eläkkeelle. Ja mulla ei ollut mitään kauhean konkreettisia suunnitelmia, mutta se, että mä ylipäätänsä sitten perustin firman ja lähdin liikkeelle, niin se osittain kyllä linkitty siihen, että tämä Turun telakka myytiin Mayerille. Mähän tietysti tunsin niin kuin Mayerin jopa perhetasolla, Bernard Mayerin siis näiden jakuyhteyksien ja muiden yhteyksien kautta. Ja mä olin siinä prosessin alkamisessa erittäin voimakkaasti niin kuin mukana. Sitten kun Suomen valtio siihen kytkeytyi, niin sitten mulla ei ollut enää mitään roolia, mutta sen seurauksena mulla on ollut niin kuin jatkuvasti jonkun verran työtehtäviä Mayerille myöskin. Ja jonkun verran muutenkin, siis tämä harrastus, tai se on nimenomaan harrastus, tämä liiketoiminta, niin kuin mulla on tapana sanoa, niin tämmöisessä puolisosiaalisessa maassa, niin kuin Suomessa, niin täällähän kyllä eläkkeelläkin pärjää. Mutta ainahan se on hyvä, jos harrastus tuottaakin jotakin. Kyllä, kyllä. Ja olet reissannut edelleen, varsinkin ennen tätä pandemia-aikaa, niin valtavia määriä vuosittain. Kyllä, nimenomaan Kaukoidässä, mutta vähän muuallakin. Joo. Siis mullahan on tämä yritys, jonka nimi muuten on Emma Noa Oy. En tiedä, onko se tullut puheeksi tästä, että mistä tämä nimi tulee. Ei ainakaan tässä yhteydessä vielä. Joo, mullahan on 2 lastenlasta ja todennäköisyys, että se jää 2, se määrä on 100%, mä väittäisin, niin heidän nimensä on Emma ja Noa. Tästä tulee tämä Emma Noa Oy. Ja muuten tämä Emma, hän opiskelee Otaniemessä insinööritieteiden puolella 3. vuotta. Noniin. Ei kylläkään laivanrakennusta, vaan energiaa ja ympäristöasioita, joka ilmeisesti istuu nykymaailman tyttölasten ajatteluun erittäin hyvin. Varmasti. Jos otetaan askel taaksepäin sinne Otaniemeen nimenomaan, niin keskustellaan vielä niistä vaiheista opinnäytetyötä.
Joo, se, mähän olin silloin diplomityön aloittamisvaiheessa jo Wärtsilän Helsingin telakan palveluksessa niin, että se luontevasti se aihe sitten niin kuin tuli täältä telakalta tavallaan. Osittain telakalta, osittain niin kuin ulkopuolelta, mutta siinä vaiheessa oli Suomessa kehitteillä uusi versio jääluokkasäännöistä. Ja se mun diplomityön aihe oli nämä niin kuin potkurin ja akseliston mitoitus- ja lujuuslaskelmat nimenomaan uusien jääluokkasääntöjen pohjaksi. Siitähän on aikaa nyt 50 vuotta niin, että ne on varmaan kehittynyt useamman kerran sen jälkeen. Mutta se oli niin kuin siinä mielessä ehkä myöskin mielenkiintoista, että se oli ensimmäiset laskelmat, mitä minä tein ja ei paljon kukaan muu tehnyt, mitään muutakaan tehtiin niin kuin tietokoneilla. Mikä on hyvin primitiivistä tietysti nykymaailmaan verrattuna, mutta se oli se niin kuin, ja siinä siis tämän työn professorina valvojana oli Walter Kostilainen, silloinen laivan teorian professori, jolle mä myöskin toimin muuten pari vuotta assistenttina, siis kolmostöiden valvojana nimenomaan, tai ohjaajana siellä. Mutta Otaniemessä tietysti, sitten siellähän ainakin mun opiskeluaikaan, niin laivanrakentajien kerho oli hyvin voimakkaassa roolissa. Se oli hyvin läheinen se, tai toimintaa oli paljon ja paljon nimenomaan aktiivista toimintaa, ekskursioita ja kaikenlaista muuta. Mä en ollut siinä muistaakseni niin kuin missään johtotehtävissä koskaan laivanrakentajan kerhossa, mutta aika aktiivinen jäsen kyllä olin. Ja kerhotoiminta veti puoleensa sitten joitain vuosia myöhemmin. Jotain muun yhdistystä perustettiin. Joo, kyllä. Mä olen ylpeä siitä, että mä olen yksi Laradin perustajajäsenistä, joka tapahtui muistaakseni noin vuonna 1971. Ja silloin niin, silloinhan se liittyi paljolti siihen, että telakoilla oli kova vauhti silloin. Tarvittiin valtavasti väkeä ja silloin, niin kun, jos vähän liioittelee, niin jos nyt oli suhteellisen kunnollinen insinööri, niin hänestä tuli telakalla aika nopeasti osastopäällikkö. Oli sitten ansioita tai ei, mutta tuli kuitenkin. Ja silloin tämä Laradin tämä filosofia tämä oli hyvin voimakkaasti niin kuin ammattiyhdistyspainotteinen. Nimenomaan siis painotettiin sitä ammattiyhdistysluonnetta, sanotaan ensimmäiset pari-kolme vuotta. Ja sitten sen jälkeenhän sitten tämä ammattiyhdistystoiminta siirtyi tavallaan niin kuin tekniikan akateemisiin. Ja silloin tästä Laradista tuli puhtaasti niin kuin ammatillinen yhdistys, joka on siis tämmöinen insinööriammatillinen yhdistys. Mutta tosiaan niin kuin mä olin alkuvuodet aika aktiivinen siinä johtokunnassa tai hallituksessa, mikä se silloin oli. Mutta sitten varsinkin kun mä siirryin tuonne Kanadaan ja menin vähän niin kuin muille teille, niin jäin pitkäksi aikaa niin kuin pois toiminnasta, mutta sitten nyt niin kuin eläköitymisen yhteydessä tai vähän ennenkin kai, niin otin uudestaan aktiivisen roolin ja olen siellä ollut niin kuin hallituksessa ehkä jonkunlainen eläkeläisjäsen. Mutta mun reviirinä on nimenomaan ollut niin kuin ulkomaan ekskursiot ja kansainvälinen yhteistoiminta ja myöskin niin kuin kannattavien jäsenten toimintaan tai kannattavien jäsenten toimintaan ja hankintaan liittyvät asiat. Ja olet ollut aktiivinen myös niin kuin Metyn suuntaan. Mä olen aika aktiivinen ollut Metynkin suuntaan. Kyllä siis tämä mun pikku yhden hengen konsulttifirma, niin se on Metyn jäsen. Sehän ei tietysti siis hyödynnä käytännössä oikeastaan Metyä missään niin kuin työmarkkina- ja muissa tällaisissa asioissa. Mulla on pilanpäiten ollutkin tapana sanoa, että tämmöinen pieni firma, joka maksaa ehkä 500 tai 1000 euroa jopa vuosijäsenmaksua, niin se on ainoastaan perusteltavissa sillä, että kun järjestetään tilaisuuksia, jossa saa ilmaisia lounaita ja ilmaisia päivällisiä, niin se raha tulee osittain takaisin, koska syötään vähän kuitenkin. Juuri näin. Jos
ajatellaan ihan niitä alkuvaiheita vielä että mistä lähit sieltä 10-vuotiaan laivamatkasta alkaen, niin missä kohtaa sä sitten tiesit, että tämä oli hyvä veto lukea laivan rakennusalalta itsensä diplomi-insinööriksi? No mä sanoisin, että se oli niin kuin, sitä ei paljon niin kuin siihen aikaan oikeastaan pohdittu, koska silloin 60-luvun lopulla ja 70-luvulla, tai 60-luvulla nimenomaan, kun siis valinta tehtiin, niin kova vauhti oli päällä. Kaikki oli positiivista, koska silloinhan oli niin kuin, oltiin siinä tilanteessa, sanotaan 63, kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, että niin kuin Neuvostoliiton kauppa sotakorvausten jälkeen oli selvästi alkanut erittäin hyvin vetää. Mm. Tietysti siellä oli niitä kriisivaiheita myöskin, poliittisia kriisivaiheita, mutta ei ne haitannut. Nehän on kuitenkin lyhytaikaisia ja laivarakennus on tällaista niin kuin pitkäjänteistä. Ja sitten oltiin niin kuin se länsikauppa saatu auki. Ja tuotepuolella taas tämä jäänmurtajaosaaminen niin kuin vankistui osittain sen takia, että länsimaissa ei ollut siihen mitään kilpailua. Siellähän oli Venäjällä tehtiin tai Neuvostoliitossa tehtiin paljon, mutta sehän ei kanavoitunut maailmanmarkkinoille. Se kanavoitui oikeastaan tietyllä tavalla ehkä se Neuvostoliiton osaaminen kanavoitu niin kuin meidän kautta maailmanmarkkinoille. Meillähän oli paljon yhteistoimintaa muun muassa tämän Arktisen ja Antarktisen instituutin kanssa. Eli ei siinä ollut koskaan niin kuin mitään kyseenalaista, että eikö tämä ole niin kuin maailman tappiin kasvava ala. Okei, 10 vuotta myöhemmin tuli niin kuin pää vetävän käteen melkein, mutta huolimatta siitä, niin tässähän on kuitenkin manöverattu aika hyvin. Siis teollisuus on manöverannut hyvin. Kyllä. Ja vaiheita on ollut, ja kriiseistä mainitsitkin, niin niitä riittää tänäkin päivänä. Yllätymme aina uusista maailmankäänteistä. Niin onko jäänyt vielä joku vaihe niin kuin mieleen, missä kohtaa sanoit, että meinasi kerran jäädä vetävää pää käteen, mutta onko joku muita käännekohtia? No siis tietysti on niin kuin käännekohtia on ollut paljon, että siis tämä tämmöinen, tietysti se on niin kuin Wärtsilän meriteollisuuden perustaminen niin kuin Wärtsilän ja Valmetin telakoiden jälkeläiseksi, niin se oli jonkunlainen indikaatio siitä, että asiat nyt ei olekaan niin kirkkaasti kauniita kuin kuviteltiin. Mutta tietysti aina näissä muutoksissa, joita nyt on tapahtunut siis 5 vuoden välein melkein, niin aina näissä muutoksissahan on se niin kuin fiilinki ollut se, että kun saadaan joku ratkaisu aikaan, niin silloin eletään, että tämä on nyt maailman tappiin sitten tämä asia näin. Mutta se maailman tappihan tulee sitten 3-4 vuoden kuluttua uudestaan eteen. Että ei nyt niin kuin mitään, kaikki tietysti nämä muutokset on ollut niin kuin, ei nyt järkytyksiä, mutta niin kuin siellähän on ollut paljon tietysti positiivisia, koska kyllähän tämä norjalaisten tulo mukaan tänne, sehän niin kuin vankisti tätä toimintaa aivan valtavasti. Tietysti ne sitten norjalaiset myöskin, kun tilanne tuli eteen, niin ne niin kuin lähti pois hyvin nopeasti ja jätti tämän STX:lle tätä Suomen telakkateollisuuden. Ja tietysti voi sanoa, että tämä STX-vaihe, niin se oli kyllä sikäli aika surullinen, että omistajan niin kuin ymmärrys tästä, että mitä tämä meidän touhu, mikä nämä meidän markkinat on, niin oli hyvin vajavaista. Joo, itsekin silloin jo täällä toimineena muistan että ihmeteltiin, että tämäkö nyt on se oikea tapa toimia, ja sitten ei mennyt kauan, kun saatiin taas uusi oikea käsittelyyn. Joo, näin se on. No, vähän spekuloidaan vielä, mihin me ollaan menossa? No siis se on vaikea sanoa, mutta mähän seuraan kyllä niin kuin maailman tasolla tätä telakkateollisuutta hyvin tiukasti, ja olen pitänyt siitä esitelmiä ja väitellyt siitä jonkun verran. Niin kyllähän tietysti, jos ajatellaan
Yksi erittäin suuri muutoshan tässä vuosikymmenien aikana on se, että sanotaan 30-40 vuotta sitten, niin tämä oli täysin niin kuin telakoiden dominoima markkina, telakoiden dominoima teollisuusala. Ja siinähän on tapahtunut valtava muutos siinä mielessä, että niin kuin asioita on siirtynyt nimenomaan toimittajille, osittain sen takia, että asiat on monimutkaistunut, osittain suunnittelutoimistoille ja monelle muulle taholle. Eli siis telakoiden rooli on tietyllä tavalla niin kuin heikentynyt tai ainakin muuttunut. Joskin tätä kokonaisuuttahan pitää elossa se, että siis telakoiden tilaajapuoli ei missään nimessä suostu mihinkään muuhun kuin siihen, että telakka vastaa kaikesta. Mm-hmm. Siis kaikesta siitä, mitä toimittajat tekee tietenkin. Se on niin kuin yksi asia. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin tuotepuolta, niin tietysti koko Euroopan telakkateollisuus, sehän on nyt voittopuolisesti, jos katsotaan volyymiä, niin se on risteilylaivan rakentamista. Mm-hmm. Ja siinä oli tietysti tämä korona, joka aiheutti niin kuin melkoisen särön siihen ja melkoisen katkoksen kehitykseen, mutta siitä nyt näytetään toipuvan aika nopeasti kuitenkin, aika nopeasti ja aika vahvasti voi sanoa. Ja siinä tietysti nämä maailmanmuutokset, niin niillähän ei ole niin kuin dramaattista vaikutusta oikeastaan maailman risteilytoimintaan suureen volyymiin, koska se, että Venäjä on kokonaan niin kuin erikseen, niin siitähän oli vain seurausta se, että Pietari, joka oli tietysti tärkeä Itämerellä, jäi kokonaan pois. Venäläiset matkustajat jäi pois ja Mustameri jäi pois. Mm. Mutta se ei muuta kokonaiskuvaa. Ja sitten tietysti Kiina on toistaiseksi vielä kokonaan pois. Mutta Kiina ilmeisesti kun palaa, koska mä väittäisin, että puolen vuoden kuluttua koronan suhteen tilanne on Kiinassa sama kuin täällä. Kukaan ei puhu siitä enää, kukaan ei ehkä oikein muistakaan sitä enää. Mutta tietysti se, että miten sitten risteilylaivojen rakentaminen jatkossa, niin nythän nämä neljä maata on vahvoja, Italia, Ranska, Saksa ja Suomi. Ja suuri pelkohan tietysti on Kiina, siis japanilaiset telakathan yritti päästä sille sektorille, mutta epäonnistui täydellisesti ja luultavasti niin pahasti, että siellä ei enää unelmoidakaan tästä sektorista. Kiina on suuri kysymysmerkki, mutta jos katsotaan positiivisia vaikutuksia jostakin koronasta, niin yksihän on se konkreettisesti se, että mä väittäisin, että Kiinan tulo risteilylaivojen vientirakentamiseen viivästyy koronan seurauksena ainakin 10 vuotta. Joka on eurooppalaisten telakoiden kannalta hyvä asia. Näin. Jotain meidän kannalta positiivista siitäkin nähtävissä. Joo, kyllä. Joo, tietysti siis nyt kun puhutaan näistä suurista muutoksista, niin yksihän on se tietysti, että nimenomaan toimittajien, systeemitoimittajien rooli on kasvanut valtavasti. Ja jos katsoo Suomen kannalta asiaa, niin siis se, että nämä systeemitoimittajat tietyt on saanut niin kuin hyvin vahvan aseman globaalisti. Wärtsilä, ABB Marine, joka on pitkälti suomalainen, MacGregor, Napa, tämän tyyppiset firmat. Nehän on kaikki syntynyt oikeastaan suomalaisen telakkateollisuuden kylkiäisinä. Kyllähän Wärtsilässäkin niin kuin dieselien tuotanto aloitettiin Turun telakalla ja Vaasassa. Eli se, mikä on suuri muutos, on, että jos historiassa niin kun tämä toimittajakenttä on kasvanut ja kehittynyt tai ylipäätänsä niin kun syntynyt telakkateollisuuden kylkiäisenä, niin nykyään sellaisia uusia kylkiäisiä ei enää voi syntyä, valitettavasti. Kyllä. Siihen jää sitten niin kun telakoille eräänlaisen integraattorin ja riskinottajan rooli. Joo, siinä on kyllä, ja telakoiden täytyy vaan niin kun sopeutua siihen, ja sitten sanotaan tuotekehityspuolella, niin mä näen ainoana mahdollisuutena sen, että ne niin kun tapauskohtaisesti liittoutuu toimittajien kanssa. Onko jotain
muita tulevaisuuden kuvia, mitä vielä haluat maalailla? Oikeastaan tässä se kokonaiskuva niin kuin suurin piirtein on. Siis tietysti aina niin kuin toivotaan, että tulee jotakin uusia asioita, mihin päästään, niin kuin, missä saadaan niin kuin liiketoiminnalle volyymiä tai uusia segmenttejä. Tämä ympäristöasiat on tietysti yksi semmoinen, vaikka täällä niin kuin aika paljon ylpeillään Suomessa, että mitä saadaan aikaan ja ollaan niin kuin maailman paras siinä ja maailman paras tässä, niin todellisuushan on kuitenkin se, että me ollaan niin pieni tekijä maailmassa ja tämä on niin iso ongelma, että Suomella ei siinä tule olemaan mitään merkittävää roolia. Tietysti yksittäiset toimittajat mahdollisesti, telakoilla ei niinkään. Sitten tämä, mistä mä olen itse niin kuin selvitellyt viime aikoina ja kirjoitellutkin. Mä kirjoitan navigaattoriin silloin tällöin edelleenkin niin kuin harrastuksenomaisesti. Niin yksi asia, mikä täällä tulee tietysti tapahtumaan Suomessa, on tämä tuulivoiman hyödyntäminen. Ja koska sehän on niin, että tämä meidän Pohjanlahden rannikko, sehän on ihan poikkeuksellisen edullinen tässä suhteessa. Se on niin kuin valtavan pitkä rannikko näin pienelle väestölle kuin meillä on. Mä tein yhdessä artikkelissa vertailun, että koska tietysti rannikon pituus tietyssä mielessä määrää sitä potentiaalia, niin Suomessahan on tätä rannikkoa 130 millimetriä per henkilö, kun Saksassa se on vain 7 millimetriä per henkilö. Eli siinä on valtava potentiaali. Se, että just että on niin kuin pitkä rannikko, suhteellisen matalat vedet, vähän väestöä, se antaa valtavat mahdollisuudet täällä. Jos sä vertaat tätä niin kuin tähän ydinvoimakehittelyyn nyt, kun menee melkein 20 vuotta siitä, että saadaan 1,65 gigawattia linjoille virtaa tai tehoa, energiaa, niin tuommoinen tuulivoima, mun karkeat laskelmat on niin, että koko Suomen niin kun sähköenergian tarve saadaan noin 2000 tämmöisellä merituulivoimalla, merituulivoimayksiköllä. Ja se teknologiahan on siellä. Siinä ei ole mitään tämmöistä, että pitää odottaa niin kuin 5 vuotta, että jotkut asiat ratkee ja säteilyturvakeskus hyväksyy ne. Eli kyllä se on niin kuin väistämättä tulossa. Sitä voi verrata tätä sektoria, siis merituulisektoria, tähän merellisen öljy- ja kaasusektoriin, joka on antanut 60 vuodelle paljon työtä telakkateollisuudelle. Erilaista kalustoa, hyvin monipuolista kalustoa ja hyvin raskastakin kalustoa. Se ero tuulivoimapuolen niin kuin haitaksi on se, että nämä tuulivoimayksiköt, eli tuotantoyksiköt, niin niitä ei tulla rakentamaan telakoilla. Ne tullaan rakentamaan, niin kuin nyt jo tapahtuu, niin kuin erityisesti niitä varten perustetuilla laitoksilla, joka tarkoittaa sitä, että siis telakkateollisuudelle jää tämmöinen perinteisempi laivakalusto, joka on näiden voimaloiden asentamiseen, ruoppaukseen, huoltotoimintaan, henkilöstökuljetuksiin ja tämmöisiin. Eli niin kuin sellaista samanlaista bonantsaa ei ole valitettavasti odotettavissa telakoille, kun koettiin öljy- ja kaasupuolella. Mutta jotain uutta kuitenkin. Jotain uutta joo, ja siihen kannattaa pikkuhiljaa telakoiden tarttua, koska siinä tulee ilman muuta niin kuin tulee painetta ja on siis sekä teknologisia että muita haasteita. Jos katsot vielä taaksepäin, niin yksittäinen joku uran kohokohta, jos pitäisi nimetä, niin onko liian vaikeaa näin monipuolisesta värikkäästä? Joo, en tiedä mikä nyt olisi niin kuin. Ei voi oikeastaan niin kuin sellaista yksittäistä. Paljon kaikenlaista on tapahtunut. Mä sanoisin niin kuin yleisesti kaikki
huolimatta näistä tämmöisistä ongelmista ja muita, mitä tämä ala on kohdistanut, niin yleisesti niin kuin tunnelmat on ollut kuitenkin voittopuolisesti niin kuin positiivisia. Että täällähän on paljon, niin kuin, mä sanoisin, että yleisesti ottaen tämän alan henki on erittäin hyvä. Ja se on myöskin se on aika pieni piiri, joka tällä alalla niin kuin häärää. Että se henki on ollut hyvä ja avoimuutta on ollut. Ja mä sanoisin tällaista niin kuin kunnioitusta niin kuin ihan riittävästi. Eli niin kuin suhtautuminen yleisesti on ollut niin kuin positiivista. Ja kyllä se kansainvälistyminen, kansainvälinen toiminta, sekin, että kaikki voidaan kaikkialla englannin kielellä hoitaa maailmassa, niin kyllä se on niin kuin helpottanut asiaa ja se on nimenomaan niin kuin kehittänyt tätä yhteistoimintaa ja yhteistyöhalua joka puolella. Näihin sanoihin ja siihen ehkä yhteistyöhön ja positiivisen tunnelmaan niin lopetellaan ja Laradin puolesta suuret kiitokset haastattelusta ja tästä oli minulle ainakin henkilökohtaisesti ilo kuunnella tarinoita ja uskon, että muutkin tulevat tämän tarinan parissa viihtymään. Kiitos, toivotaan niin. Kiitos tästä mahdollisuudesta. Ja mä olen aina ollut niin kuin näissä yhdistyksissä aktiivisesti mukana ja pyrkinyt edistämään niiden toimintaa omalla sektorillani. Kiitoksia.